Viinimäkikotilo eli Helix pomatia kuuluu tarhakotiloiden heimoon. Suomessa esiintyvistä kotiloista se on isoin. Kotilon jalalla voi olla pituutta 6-7 senttimetriä. Kuori on oikeakierteinen, halkaisijaltaan noin 4-5 senttimetriä ja väriltään harmaa, keltainen tai ruskehtava. Viinimäkikotiloita esiintyy Etelä- ja Keski-Euroopassa laajoilla alueilla, ja se on viety Pohjoismaihin, Amerikkaan ja Britteinsaareille. Suomessa se elää lähinnä maan lounaisosassa. Laji ei kuulu Suomeen alkuperäislajistoon, vaan se on oletettu tulleen maahan keskiajalla munkkien mukana, jotka käyttivät niitä ravinnokseen paaston aikana. Viroon he saapuivat vasta 200 vuotta sitten jonkun aattelistyypin mukana, joka oli kotoisin Saksasta. Hän toi niitä ruuaksi ja niitä syödään vielä tänäkin päivänä. Heidät laitetaan pariksi päiväksi jauhoon, että heidän suolistossa ei olisi likaa. Kotilo viihtyy niityillä ja pensaikossa, erityisesti mäkisessä maastossa. Se talvehtii kaivamassaan muutaman 10 senttimetrin syvyisessä onkalossa. Viinimäkietanat ovat kaksineuvoisia. He voivat päättää, kumpaa sukupuolta he ovat. He parittelevat touko- ja kesäkuun vaihtaessa. Kotilo kaivaa 2-4 senttimetriä syvään onkaloon, jonne se parin päivän aikana laskee 10-100 halkaisijaltaan 4-6 millimetrisiä kalsiumkarbonaatin peittämää munaa. Sen jälkeen se täyttää onkalon, josta poikaset kuoriutuvat 7-14 päivän kuluessa. Suomessa viinimäkikotilo syö luonnossa muun muassa voikukkalehtiä ja eri pensaiden lehtiä. Ne tekevät harvoin suurta tuhoa puutarhoille, sillä ne syövät myös etanoiden munia ja raatoja. He ovat oikeastaan puutarhurin ystäviä, koska siellä missä heitä on, ei ole muita etanoita. Ja koska he eivät tuhoa puutarhurin satoa. Vaikka heillä onkin 14 000, melkein yhtä kovaa hammasta kuin timantti, he tykkäävät eniten voikukan lehdistä. Me annamme heille myös jauhettua kananmunankuorta, koska he tarvitsevat sitä kotiloita varten. He tykkäävät asua mieluiten siellä, missä ovat syntyneet, ja muuttavat vaan, jos on pakko. Suurimman osassa Suomea he eivät selviytyisi talvesta, koska täällä on heille liian kylmä. Minun mielestä ne ovat tosi söpöjä ja hauskoja lemmikkejä. Ja heidän elämää on kiinnostava tutkia ja jännä katsella.